Itse kukin pitämän kartanons ja ränninsä tonttinsa avaruuden jälkeen puhdasna ja antaman loan ulos kaupungista pois viedä, ettei sen happanemisesta ilma saastutetuksi tulisi. Inhimisten apu on kaikki turha ja ei taida menestyä, jolle Jumala anna siihen hänen hyvästi siunaustansa. Ulos valitaan vissit sairasten vartijat, miehistä ja vaimoista kuhunkin korttelihin, jotka pitää sairaita korjaaman ja auttaman. Jollei Herra varjele kaupunkita, niin vartijat turhaan sen ylitse valvovat. Medisineen doktorin ja professorin, korkeast oppineen herr Pietari Jelmin eteen otettuin muistuttelemusten jälkeen... Niin myös lääkärin työ ja apu on turha. Medikukset ja fältskärit... Eikä taida inhimistä auttaa. Ruotamestarit ja palveluspersoonat... Jollei Jumala hyvästi siunaa... Kaikki kaupungin asuvaiset... Ja anna siihen menestyä... Totisen Jumalan auttaa.